Hei, olen Antti Pesonen, toimin myyntipäällikön roolissa, vastaan Kostalin tuotteista Suomessa. Kostal valmistaa innovatiiviset Plenticore-sarjan aurinko-, hybridi- ja akkuinverterit Saksasta. Kostalilta löytyy myös teollisen mittakaavan Pico-sarjan inverterit 100 kW asti. Intersolarissa esittelemme uuden G3-inverterin. G3-inverteri on päivitettävä inverteri ja vastaa erinomaisesti skandinaavisiin markkinoihin. Aurinko-, akku- tai hybridiominaisuudella inverttaminen kattaa 27 erilaista variaatiota, joten tuote on valmis erilaisiin käyttötarkoituksiin. Tuote toimitetaan 3 erilaisella tehotasolla ja on laajennettavissa ja päivitettävissä Plenticoinien avulla. Tuomme myös Plenticore G3-sarjaan varavirtatoiminnon integroitavan tyyppi 2 DC ylijännitesuojan. Kostalin digitaalisilla palveluilla voimme ottaa inverterin helposti käyttöön, päivittää inverterin ja auto-update-toiminnolla inverteri on aina ajan tasalla. Varavoimatoiminto ei ole koskaan ollut näin helppoa ja nyt voimme toimittaa varavoimaa jopa 20 kW asti, mikäli aurinko paistaa kohteessa tarpeeksi. Hei! Haemme aurinkoenergia-alan yrityksiä Kostalin sertifioitu asentajaohjelmaan. Kostali tarjoaa laajan koulutuksen, markkinoinnin ja tuen Kostalin tuotteista. Pyrimme valmistamaan, että sertifioiduilla asentajilla on viimeisin tieto, uusimmat tuotteet ja markkinoiden paras tuki. Hei, jaa meille yhteystietosi, ole yhteydessä, niin lähetämme sinulle lisää tietoa Kostalin sertifioidusta asennusohjelmasta. Ollaan kuulolla. Customize your